iso pääsiäismunaikos ollut. Kato sitten, tuleeko sinne jotakin sitten pääsiäiseksi. No nyt pitäisi meidän kuule katsoa täältä. No mitäs täältä löytyy? Kato Isak. Kato, kaunis tämmönen iso kuule. Hieno. Hieno pääsiäismunaikos. Tämmönen näin. Kato, mitäs muuta sieltä on? Löytyykö sieltä jotain? Löytyykö sieltä kortti? Kato, mikä siinä lukee? Happy Easter. Happy Easter, yes. Sitten tehdään täällä vielä lisää. Kato, mitä täältä vielä löytyy? Tämmönen, yeah, kato. Look, the bunny rabbit. Wish him a happy Easter. Happy Easter, you know. Yeah, the bunny rabbit was in the mailbox. Automaattinen. Arvaa, kato, postitäti laittaa, tiedätkö?